Kato, nyt alkaa mun video. Mitä? Mattukuvan video. Lähdistikö sä Otso sun kaasuhana? Mulla ei oo kaasuhana onneksi. Entäs on peräpaino? Se oli ihan mukana, jos tulee jano. No se on ihan huikka. Missä nyt saat tulla mukaan? Sitten kahden liikasta katoa täyteen. Kuvan sua mun videosta. Konsti Saiper. Meidän pitää käydä tuon kirpputarjon kanssa, että siellä oli paljon siistejä juttuja. Mennään. Mä haluun nähdä, mitä sieltä Siellä tuli. on vielä jotain. Tuliko vaan bulkkikortti? Ei täällä on tarjolla, tarjoja. Mies. Ei nyt se tuohonkin, ei mun paketti joka vuodelta, en mä tiedä kuinka vanha se on, mutta se vahingoittuu. Mitä vittua? Täällä on jotain, Tuolla on noita mitä nää on? tarroja. Pokemon tarjoja, okei. Aika söpöjiä. Pokemon tarjoja. Semmosia talvia. Mutta katsotaan mitä kortteja me pullattiin. Kun mä otin tän sieltä, mä tunnustelin tällaisen slabin, niin sellainen PSA-slabi tai sellainen. Ei. No eipä ollu. Okei, katsotaan mitä täältä tuli. Sliivejä. Sliivejä, okei, ihan hienoja sliivejä. Nyt oli kyllä ehkä suurin kusetus, kun mä oon nähnyt koskaan. Tää on niinku pari 10 sentin korttia, pari tarraa. Bulkit nää. Näytä mitä sliivejä. Okei, sliive, ihan hienoja. Saanko mä yhden sliivin, kun mä kerään noin? Joo, saat. Onks tällaisen kanssa? Mulla on se jo. Onks tällaisen? Mulla on se jo. Okei, sen sä voit Ei saada. saatana. Wow, Charizard. Ja vielä toi kaikki oikein rumin Pokemon. Joo. Nee. Tuliks mun täältä mitään niinku sille, oikein oli taliksella toi? Mun mielestä toi oli vähän Tää säädä. oli ehkä vähän sillä... 0/5. Ees tuli tarroi. Mitähän se toimi? Missä on mun lompakkoni menee? Otatko sä mobile-paytä tai käteistä pelkästään? Okei. Toivottavasti mulla on 3 euroa. Mulla oli näitä, muistaakseni. Muistan. Ja kato. Ei meillä oli tätä ainakin. Mulla oli se rare. Oliko? Täällä on niin paljon ihmisiä täällä kirppispaikassa. Mut tää on mun mielestä kiva, koska toisessa konissa kun piti jonottaa 5 vuotta, että pääsee kirpparille. Täällä ei. Niin täällä pääsi heti vaan. Kato, Maksaako 5 euroa? se pökki. Bouncing kisu. Mä otsin mitään. Kato. Ja. Kato. Se on suruisa. Se on iloinen. Sillä on kukkanen. Oi. Se on se. Ei siinäkään hinnaa. Kato. Kato. Oi. Sillä on hieno kimono vai mikä toi on jukata. Ehe. Otso otti ton siinä Sword and Shield. Oi, joo. Jännä. Mitä vitsia, ei. Ensi kato. Wow. Kato. Squirtle. Kato jos. Oi toi Tsepe. Ja tässä on Hello Kitty. Oh, toi on hieno toi Makima. Mun lemppari on kyllä Cinnamoroll. Pitsu. Ja niin. Kakulaura. Osa sun. Mitä helvettiä. Tää on niin hieno.
jotain lyseä. Tää on painapeli. Oi, tää on grape. Ota kurami. Joo, koska grape on mun lemppari makumaku. Mä vihaan makumaku. Haista se koska. Toi on sää. Toi on siinä. Haista sä yksi paska. Se on tällä kyllä. Niin on, mutta täällä ei ole roskista. Nyt mä oon ihan ikraa. Tiedä mä sulla. Niin on. Mitä tuolla? Nyt miuaa. Kato. Tossa on minä. Miksi? No ei oikeesti ollut. Dodvaido. Se oli vähän hottis. Fortnite. Ei äitin mielestä. Fortnite. Mä olin surullinen, kun siitä tuli ruma. Oi jumma. Käy. Selfie. Kato Jenna. Saukko. Onks tää saukko? Joo, ehkä. Saukot on sepöjä vaikka järvisaukot, koska ne raiskaa. Oot löytänyt. Moi. Aina toi. Toi pitää hirveän ääntä. Myrskypetreitä, siinä on joku pallikarva. Mitä? Tota et sit jätä siihen videoon. Koto. Kikisteli verisää. Oi. Se on niin sopra. Mikä tää on? Uusi Red Bull. Okei, mä ostan sen. Taika-avain. Siinä saa ketjun. Mä sain karitsaan. Näytä iloinen ilme. Saan finnejä. Ajatteliko se mennä koko elämän sillä, että ketään ei koske sun maailmaa? Se ei se ole pessyn niitä nyt. Vai se on kyllä hetkeen. Niin, se on kyllä ihminen noita vanhoja Pokemon-kortteja. Mun pitääks toi jos kaikki? Online. Kato joo. Oota, mua aivastuttaa ihan vitis. Ei enää sitä. Itse mä en vaan saanut videolle sua aivosta. Se kuvat noin läheltä. Sinä saat tällaisen. Se on alessa, mutta se on varmaan ihan surkea, mutta pitää kokeilla. Pitää kokeilla aina. Näit sä Osmo, kun tuolla oli semmosia hienoja noppia. Joo. En nähnyt anteeksi. Siellä oli semmosia, jotka oli itse tehnyt niitä noppia. Nice. Ne oli tosi cool. Mikä monopoli? Sailor Moon. Kato noin niitä. Mitä helvettiä? Mä oisin aina tää. Hillu. Mitä? Kato Demon Slayer Art. America. Siitä näkyy se meidän. Nyt laitan tähän sen äänen. Se nyt. Junnan Hillichurl Impression. En mä muista miten ne menee. En mäkään jotain. Ei se kyllä toi ollut. Or camera. Mutta meillähän. Mutta tää on role playing game. Voi jumala. Mut kun me nyt pelataan sitä toista. Otatko sä nyt tän vai hää? Otan. Okei, no mene kassalle. Mä oon tekemässä sit jo homebrewia, kun mulla oli tylsää. Voi nyrry. Miksi mä en muista enää muuta katsoa sen jossain? Kyllä tekee Miten se meni? Ihan hirveetä Janna. Joo. Kato kömpelläkin.
vihaan tota. Mä vihaan tota. Toi on ehkä paskin anime. Älä ala. Se manga oli ihan okei, mutta toi anime oli ihan täyttä kuraa paskaa. Anna mä puhun. Älä mennä lähes. Hän niinku turvaväli. Mut se oli hyvä, kunnes tuli 3. kausi, se oli paskaa. Kaikki siinä oli paskaa ja mä vihaan Kenkanäkin, kun se inisee vaan. Onko se muuttanut? Se menee. Mitä? Mä oon nähnyt vaan tyyppejä, ketä... Olisiko sitä säikähtänyt, se olisi ollut hassua. Se on käsidesiä eikä mun Niin, hiki. mutta se kuivattaa hiuksia. Siinä on alkoholia. Se olisi niin bängeri, jos sanoit tuohon johonkin ulos, että sä oot sitä, että... Mehän poistat oveen edes rapunen. Se olisi oikeasti hyvä hinta. Mikä? Hyvinkään on pieni maalaista. Oliko Otto hyväksi? Aika paska, mut silleen ihan ok. Onko täällä jotain, mitä voitais pelaa? Missä Tetris on? Osaatko sinä käyttää sitä? En. Ei. Games. Tässä on tällaisia. Tuossa on kato. Pitääkö mennä tänne? Mitä? Okei. Niin nyt on kassi. Mene ihan ylös, kun siellä on varmaan ne hyvät. Ei kun se on sivulle. No nyt sä menit joku siinä. No anteeksi. Ei kun tässä on näin monta page. Ja Niko Saarinen. Kangasmerkki siis huomattiin. Thank you. Kato, kun tää on ihan tämmönen limana. Mitä? Katso Jenna. Näytä kun se piilaa sen. Okei, jos se onnistuu. Mikä vittu tää on? Syö se. Mä vaan vedin sen. Voitko vetää päältä? Joo, rikot sen päälle jotain. Syö se ja kerro näin jälkeen. Ette nyt keksinyt. Okei, se on. Maistuu. Leikki. Leikki perskalle ja kelati. Eikä et ollut sillä, että mitä mistä on karkkiosamisesta vaikeampaa. Saanko toisen? On siellä joku juttu on myös. Kattokaa kuinka Mut mä laitoin simmulasit. Nörä. Mitä? Jos mä näen mitään. Sen tyyppi kun jääty tuolla, joka se oli vaan nyt ilman paitaa vaan tuo vittu. Otso avaa. Sieltä voi tulla rakettiryhmä. Ja mä haluan Onko se muuten sen. näyttää tuolta? Onko se kuva maalannut sen päälle? En mä tiedä. Siis toi, kyllä mä veikkaan, että sen kuuluu ottaa näköinen. Se näyttää siltä, että se on siinä. Ei ainakaan maalattu päällä. Siis, joo, se kuuluu sellaisia. Talvikissa. Tossa. Ihan hieno, Se on mutta niinku- mä oon tossa Se on vähän niinku, se ei mitään sad. normia, vaikka se on ollut siellä niinku näin Talvikissa. Joo. Mutta teolta se on Santo sai kusetettua. Kinger. Sitä meinattiin. Se sai tuon 3 euroa. Mä vitsautin. Se on Black Star promo. Ne on Niin, ja se sai sen 3 eurolla. Me mietittiin sitä, että miksi jotkut, miksi kaikki on vaan semmosia pareja, kun sit se mies näyttää Shrekiltä, sit sä et aina sen hyvätsynytkö. Se on. Metri lakruun. Juoman. Mä otin tän huomiseksi itselleni, koska mä oon varmaan vähän kuollut. Mitä oot sit? Niin ja siinä on ne Monster. pidit. Teillä on sama Monster. Mulla on eri. Tällainen sulle. Mä otin jo muumi. Haluat laittaa sen tähän? Okei. Kinder Balls. Jonna Peps.
terveisiä Junnolle. Pidä tätä ei musta. Ei ole tarpeeksi terävä. Yes. Sait sun jarrituksen. Miksi Jouna näyttää sen tissejä kameralle? Ei kun mä näin väärässä kulmaa. Mä näin, että sun hartia oli sun niinku etupuolesta. Nyt mä esittelen, että mitä sieltä konista tuli mukaan. Tällainen söpö uniteema. Sieltä tuli mukaan ainakin nämä karkit, mitkä näkyi siinä videolla, kun maisteltiin. Ne oli silleen aika vaikea syödä, kun sit kädet oli ihan tahmaset, kun yritti syödä niitä, mutta muuten oli ihan hyviä. Ja sitten mangakafeesta tuli tällainen juoma myös, minkä mä oon jo juonut, mutta se oli tosi hyvää. Sitten mitä Otso osti, tällaisen Muppet Race-mania-pelin, mitä me itse asiassa kokeiltiin eilen ja toimi ihan hyvin. Se oli vaan jotenkin tosi super vaikea peli. Tällaisen Metroid Prime. Mä en yhtään itse tiedä, mikä tämä peli on. Mutta joo. Ja ne oli tuolta Retro Game Tycoonista. Käytiin, siellä oli kirpputori, niin sieltä tuli mukaan Call of Duty 3. Mä ostin kirpparilta tällaisen. Identity 5-pelistä tällainen akryyliständi. Mä löysin tällaisen tarran. Tää on Disco Elysium-pelistä. Ja mä olin niin yllättynyt, että siitä löytyy yhtään mitään. Mä en yhtään muista, että miltä artistilta toi oli. Kertokaa kommentteihin, jos te tiedätte. Videolla näkyy. Niin tuli tällainen Pokemon-tarra. Q-Artsilta Pokemon-kortteja, kun niitä tuli otettua aika paljon. Otso osti jotain bulkkikortteja sen pakkaan. Vaporeon Reverse Holo. Tää on niin söpö kortti. Jotkut on sieltä kirpputorilta ja sitten jotkut on sieltä, kun siellä oli Poromagian piste, niin jotkut on sieltä. Clara. Tää on kiva kortti. Tässä on hieno tää holo. Tämmönen. Tää on niin sulonen. Käännet on enkuksi tai japaniksi jompikumpi, niin tää on tosi hieno. Shansei. Tää on Pokemon pallo. Reverse holo. Penekin. Rakastan mun yksi lempieläimiä on toi aavikkoketut. Tosi jännä tää holokuvio. Tällaisen. Toi on kiva Pokemon. Ostin enemmänkin tämän suojan takia, mikä siinä oli. Kun mä kerään myös näitä sleevejä. Lily's Clefairy X. Tää on niin hieno. Mimikyu EX. Mimikyu on mun ihan lempi Pokemon. Leopard V. Tää on myös kiva Pokemon, kun mä rakastan kissoja. Paldeon Student ja Mela. Koska Trainer Full Artit on niin kivoi. Sitten Radiance Arena. Mä oon etsinyt tällä korttia. Mä oon mennyt ostaa tän Vintedistä, mutta sit mä löysin tän tuolta, niin jee. Sylveon Pokemon Go-setistä. Holo-versio. Sitten Otsolle. Tää Ditto V-Max. Japaniksi. Tää on tosi söpö kortti. Mimikyu V-Max. Mä oon niin iloinen, että mä sain 2 Mimikyu-korttia tuolta. Tää on niin söpö. Viimeinen Alan Vulpix. Tää on ihan sikasöpö. Yksi mun lempipokemoneista. Se on niin kaunis ja kaikkea. Ja sitten tää Charizard Sleeven mä sain Sampolta. Kiitos Sampo. Ja sitten vielä nämä metrilakut. Hihi. Siinä taisi olla kaikki, mitä me ostettiin. Tuli silleen aika paljon kaikkea, mutta ei ihan super paljon. En onnistunut löytämään sitä Genpackia Vol 2.
Mutta mä yritän ehkä hommaa sen jossain vaiheessa. Mulla ei ole vaan hirveästi rahaa tällä hetkellä. Hän ensi videossa. Moi!